tuo rauhallista puhetta. Paljonhan siinä oli todellakin asiaa. Loukkaantumisten taakse sanotaan usein, että ei voi mennä, mutta kyllä IFK-tapauksessa, kun katsoo ketä siellä tällä hetkellä on sivussa, niin hirvittävältä näyttää. Vuorolta se kohdistui Teemu Kivihalmeen, se puolittainen 2-1 tästä Saipalle rakentuu, Kohonen saa patjansa eteen. Larsen ja sitten tulee seuraava taklaus. Se oli aikamoinen kaverisyöttö ja ei siinä juuri mitään Sinivuori ehtinyt tehdä. Vähän taitaa loukata itseään. Tuomariston käsikin on ensimmäistä kertaa pystyssä. Joo, tuomaristo Anssi Salonen ottaa rangaistuksen pois. Joo, kiva, että on hidastunut tilanne. Sinivuori kyllä vähän pikkusen valot siinä sammuu nyt, että oli luistelu sen näköistä, että tulee pää vähän osumaan ja siellä on lääkäri jo nopeasti paikalla. Joo. Petrus Palmu. Identtiset tilastolukemat Petrus Palmulla sekä Vincent Marlolla ja lopulta peliaika kesto. Kivenmäki kaaputtaa syötöstä nopeasti aloituksen jälkeen iskee Saipan Helsingin jäähallissa johtoon ja 100 Saipa kannattajat saavat aihetta riemuun. Tehokkaasti alkukauden pelannut ykkösketju jälleen asialla. 15-17 pelattu ottelun avauserää. Otto Kivenmäki, kauden toinen maali. Joo, ja Kivenmäki ampuu, mikä on tietenkin hyvä asia. Lähde hakemaan parempaa syöttöä enää, mutta joo, hyvin kaivettu aloituksen jälkeen. Siinä pikkusen jo vähän oli niinku IFK hyökkäysmoodissa ja jäi kyllä Kivenmäki. Hartikainen somppi Palmu nyt hyökkäistä jäällä. Palmu vetää tässä vähän pidempää sivua, jakaa keskelle hyvin Hartikaiselle. Selkein Arkko laukoo takaa ja IFK tasoittaa. Werneri Arkko laukoo, Otto Somppi maalin-edustalla. Laukauksen jälkeen kädet pystyssä ja 20 pelattu toista erää, lukemat 1-1. Ja nyt siinä IFK katkaisi sen hyökkäyksensä laidan lähelle, oli laidan vieressä, oli seisomassa. Oliko se Palmu sen kiekon siitä sai tuossa. Saipa sai kiekon omissa, niin laitaa pitkin yritti pistää eteenpäin. Siitä kattui jo Palmussa taisi olla ja siitä Hartikaisen siirto ja hyvä siirto viivaa. Sieltä Somppi on siellä, missä pitää olla maalivan edessä ja pelkästään maalin edessä vaan menee. Niinisaari tulee auttamaan. Siinä Saipa kapteenin ottaa syleilyynsä Oliver Larsen. Siikanen menee Nykynin kanssa vähän tässä nurin. Hovinen ei pysty pysäyttämään. Saipa johtaa 2-1. Kapteeni Samuli Niinisaari ja kauden kolmas maali puolustajalle. Joo, ja tosi passiiviksi jäi toi IFK-puolustaminen. Tuossa vähän vaihdettiin näin ja silloin kun ei pitänyt vaihtaa. Noin saa koko ajan Saipa pelaat vähän happea, sai tilaa siihen kiekon ja sen jälkeen Niinisaari sijoittaa ohjat omaan käsiin ja pyöräyttää tosta maalin takaa. Ja meneekö taitaa Längistä mennä sieltä, että saa Hovinen patjan tuohon tolppaan kiinni, mutta sitten tuolta Längistä pyöräyttää sen. Oli pitkä panos, aika puhki, oli kyllä koko kymmenikkö tuossa noin, mutta kun se virta löytyy ja löytyy tällä kertaa Saipan pelatussa. Ja nyt kun Somppikin jää pois, niin tässä varsinkin IFK hyökkäyskoostumukset elävät, kun nyt on Saipan paikka ja 3-1. Sinne livahtaa Niko Hovisen räpylän käden puolelta. 5 minuuttia on ottelun kolmatta erää pelattuna. Ja Karri Aho, Saipan puolustaja, tekee tämän kauden avausmaalinsa. Joo, siinä Jalasti nyt pelaa itsensä vähän pihalle tuo hyökkäyspäässä, lähtee sitä ränniä vähän tässä kohtaa tyhmästi vasta ihan väärältä puolelta ja päästään helposti tosta Ahon kyllä liikkeelle ja olisi voinut Hovinenkin ottaa Kauslahtis ja joo, pääsee jotenkin tonkin olisi voinut kyllä tietenkin sijaan 2-1. Suunnan Revolle. Revo ei pääse punaviivalle, eli Fortier maali on tyhjänä. Fortier ratkaisee. 4-1 Saipalle, 2.24 jäljellä. Maxi Fortierilla on jo ennen tätä ollut useampi paikka maalintekoon. Hienoja harhautuksia ja tietyllä tavalla pääsee nyt kanadalainen uusi Saipa-hankinta kruunaamaan tämän ottelunsa. Kauden toinen maali ja Saipa 4-1 johtoon. Yrittikö Repo siinä syöttää vielä tuossa vai karkasko vähän kiekko vai?